joukkueelle. Tänään on Iijana yhteistuumia kokkailla pääsee jo. Jos kameramies pääsee lähemmäs, niin näyttää tältä. No voi. Mikäs tämä on? Siinä on ihan normaali pilkottuja porkkanoita. Kyllä. Siitä löytyy kuskussalaatti. Kermanvirkastikkeet. Sitten on ihan perus ruishamppari. Vaihtoehtona kanoja ja nauran jauhelia. Kyllä. Minkä itse asiassa söit? Kana? Molemmat. Mä en saanut molemmat. Tällaisia.